Viimeiset 3 päivää mä oon huoltanut mun vaatteita, pessy mun vaatteita ja yrittänyt koota itselleni kapselivaatekaapi, jota mä nyt ajattelin teille näyttää. Mä oon jo hetken tuolla Instagramin puolella puhunut siitä, että mä haluan luoda itselleni kapselivaatekaapiston. Kapselivaatekaapin ideahan on se, että se helpottaisi sun arkea, se tekisi siitä sun vaatteiden valinnasta easyä ja poistaisi siitä sen stressin. Eli toisin sanoen kapselivaatekaapi helpottaa meidän elämää. Ja mä oon lähtenyt ajatuksella siihen, että mä en halua ostaa hirveästi paljon uutta, koska se tuntuu tässä maailmantilanteessa ja muutenkin, kun kulutushysteria on jo tässä maailmassa ihan riittävästi, niin aivan väärältä. Joten mä halusin lähteä luomaan sitä kapselivaatekaappia niistä vaatteista, mitä mulla jo on siellä kotona kaapissa, koska vaatteita on kertynyt vuosien aikana aivan järkyttävästi. Tässä on nyt sitten se kokonaisuus, mihin mä oon päätynyt. Tähän kokonaisuuteen liittyy 30 osaa, joista tämä huppari, firman logohuppari, on yksi niistä. Ja jalassa olevat treenihousut eivät liity asiaan, koska mä oon päättänyt jättää kaikki treenivaatteet tämän kapselivaatekaapin ulkopuolelle. Ja miten mä oon tätä lähtenyt oikeastaan jäsentelemään? No mä lähdin jäsentelemään sitä sillä tavalla, että nyt on kevät, koska Suomen luonto ja kevät yllätti taas kuten tavallisesti. Ja mä oon myös Vilukissa, joten mä halusin ottaa tähän mukaan kumminkin riittävästi lämmintä vaatetta, jotta ei tule semmoinen fiilis, että on kylmä. Muuten sitten on mennyt vähän enemmän sinne kesään kohti, eli täällä on myös kesäisiä vaihtoehtoja. Mä lisäsin tänne myös merkkilaukkuja, 2 kappaletta, koska mulle nämä laukut on iso osa mun vaatetusta. Ja mä oon hankkinut nämä laukut kovalla työllä, eli sillä, että mä oon suorittanut jonkun, onnistunut jossain projektissa ja sitten sen jälkeen suonut itselleni mahdollisuuden ostaa laukkuja. Ja ensimmäinen laukku on tää Chanelin ja toinen on Celinen. Ja jos mä ajattelen näin, että millä laukulla mä pärjäisin kevyesti 3 kuukautta, niin tässä on nää, eli tässä on tämmönen pienempi kompakti. Kumminkin tosi järkevästi jäsennelty, eli siellä on monta pientä taskua. Mutta tää menee periaatteessa ihan minkä asusteen kanssa vaan. Tää menee hartialla tai sitten crossbodyna. Pitkälle ihmiselle niin ei hirveä matala crossbody, mutta menee kumminkin crossbodyna myöskin. Ja sitten tää Chanelin laukku on taas isompi. Tässä on iso lokero ja pari pientä taskua. Eli tähän nyt ei ehkä ihan mitään arvotavaroita, jos hillut ja ryömit. Ei ehkä ihan raksalaukku. Menee hartialle tai sitten crossbodyna. Ja tää on ihan hyvä pitkälle ihmiselle, sille että tippuu ihan reilusti sinne alas. Mutta nämä on ne 2 statement pieceä, mitkä mä halusin ottaa tähän mukaan. Ja jotka mun mielestä sitten tekee asun kun asuu. No niin, mä ajattelin, että aloitetaan ihan kesävaatteista. Eli mä aloitin sortseista ja yhdestä teepaidasta. Nämä sortsit mä ostin ennen mun Thaimaan matkaa tammikuussa. Siitäkin löytyy pari videoa täällä YouTubessa, niin voitte käydä sieltä katsomassa. Ja tää Merinovilla teepaita taitaa olla partioaidan. Ja tää on semmonen mahtava paita sinänsä, että tätä voi kääntää. Eli voi olla V-aukko tai sitten ihan tämmönen tavallinen. Ja tää on ollut ihan mahtava lemppari. Eli mä oon käyttänyt tätä teepaitaa niin paljon kuin vaan voi käyttää. Teepaita. Ja sitten tässä on ihan, taitaa olla muuten Vermodan joku mallisto, hame, musta. Täysin kätevä kesäpäivinä ja ajattelin, että sopii täydellisesti myös tähän kapselivaatekaappiin. Sama hame, mutta yhdistettynä rentoon kollariin. Ja voin myöntää, että tällä tavalla mä usein tätä hametta käytän, koska Vilukissana palleleminen on ihan perseestä. Seuraavaksi on Massimo Duttin perusteepaita ja Saran housut. Nämä Saran housut on oikeasti vuodelta kiviä nakki. Mulla on ollut nämä ihan teini-iästä asti, mutta they keep on giving, jos näin voi sanoa. Sama teepaita Massimo Duttilta ja vähän ryhdikkäämmät housut. Nämä myös Massimo Duttia. Samat housut, toinen toppi ja tällainen ihana jakku. Farkut on Henkka Maukan tämän kevään mallistoa ja toppi Massimo Dutti.
rento kesävaate, jonka kumminkin voi melko helposti pukea ylös yhdistämällä siihen esimerkiksi tää saran jakkupuku tai jakkutakki, mitä nyt sanoo, niin heti muuttuu ilme. Kesämekko by Pias yhdistettynä tähän Marimekon neuleeseen. Tää on ollut mun yksi lemppari asuista pari kesää nyt. Lämmin, mutta huoleton. Mä tykkään itse jumpsuiteista ja mä yritän niitä aina silloin kun pystyy käyttää. Niin tää on yksi semmonen. Mä laitan sitä kokonaan kiinni, koska mä en pääse siitä pois muuten. Mutta tällainen. Muistaakseni mä oon tilannut tän Zalandolta, mutta voi siis olla mikä merkki vaan. Mutta johonkin kesäriehaan, niin tää voisi olla ihan jees. Yksi pitkä mekko on mun mielestä must kesällä. Ja mä valitsin tähän kapselivaatekaappiin tämän mustan Massimo Duttin, jossa on ristiselkä. Ja tää on uudempaa tuotantoa, eli on ostanut sen ihan yli kuukausi sitten, joten tätä ehkä vielä löytyykin tuolta, jos joku nyt tästä innostuu. Toinen vaihtoehto on sitten vähän rennompi casual look. Tää on se mun vakkariasu, kun mä kierrän kouluissa esimerkiksi. Niin tää on semmonen rento mukava. Tässä voi olla koko päivän. Tääkin on joku 1000 vuotta vanha jumperi. Katsotaan, se on Noisy May. Tää on myös 1000 vuotta. Mä innostuin viime kesänä myös tästä sinivalkoisesta kombosta. Ja tää oli kuulkaas mukana ihan rannalla, illallisilla, ihan joka paikassa. Ja samalla myös tämmönen löytö. Muistaakseni tää oli Henkka Maukan joku tämmönen Aware-mallisto. No ainakin Henkka Maukkaa se on. Tää on Saralta, tosin ostettu tuolta Arabiemiraateilta, eli en tiedä, että onko nykymallistoa vai ei. Täysin tämmönen oversized, joka menisi myös ihan tällaisena vaikka jollain vyöllä, tai sitten ihan tälleen rentona. Ja nyt voin myöntää, että kun mä ostin tän, niin mä olin 8 kiloa isompi, joten mä huomaan selvästi, että tää on ehkä nyt sneppe too big. Mut jo pyörittämällä esimerkiksi näitä ylöspäin, niin saadaan jo ihan erilainen istuvuus. Sitten on tällainen RH Studion kauluspaita. Suomalainen merkki, tekee todella kauniita vaatteita. Suosittelen käymään kukkaamassa. Tän mä oon usein yhdistänyt ihan vaan farkkuihin sisälle työnnettynä. Tai sitten tällä jakulla, mikä mulla oli nyt viime viikolla. Näin. Ja valintana totta kai se, että haluaako, että siellä on joku korkea paita alla tai matala. Ja tää on nyt melkein ainoa printti. Piti ihan tarkistaa, mutta joo, tyyli ainoa printti, mikä tällä kertaa nyt pääsi tonne mukaan. Mä huomaan selvästi sen, että mä kaipaan sellaista easyä, vähemmän printtistä kokonaisuutta. Sitten on myös tämmönen Milukin ihana hengittävä kauluspaita. Tää on jäänyt tosi vähälle käytölle, en oikeastaan tiedä edes miksi. Mutta mä ajattelin, että jos tälle antaisi nyt uuden mahdollisuuden kesällä ja katsoisi, että jos tästä voisi tulla joku tämmönen kesävaate. Sitten on vielä pari toppia, eli tämmönen RH Studion, eli se sama kuin se printtipaita. Vähän hienompi toppi, juhlavampi. Ja sitten 2 ihan basic toppia, nämä molemmat on Massimo Duttin perustoppeja. Ja sitten 2 takkia, koska kylmä on mun vihollinen. Rento. Kumminkin vähän semmoista puuteriroosaa tuo asuun kuin asuun. Eli vähän väriä. Tää on Ulla Popkenin. Sitten mulla on täällä vielä mun vintage-löytö. Niin Mua-kaupasta. Suosittelen vahvasti vierailemaan, jos Porvoossa käytte, tai sitten ihan nettiostoksilla.
tää on ollut siitä asti kun mä ostin sen niin sellainen ryhtiliike. Et kun tän vetää päälle iso kaulahuivi vielä talvella, niin tuntuu heti, että on menossa johonkin vähän tärkeämpään kokoukseen. Ja nyt on pakko myöntää, että kun mä ostin tän, niin tää ei mennyt kunnolla kiinni. Mutta mä olin sille, että tää on niin ihana, että mä ostan sen kumminkin. Ei hyvää kuluttamista. Mutta nyt 13-14 kiloa myöhemmin, niin menee myös kiinni. Tässä olisi mun kapselivaatekaappi ja mun ensimmäinen yritys koota kapselivaatekaappi. Nyt mä ajattelen lähteä kokeilemaan sitä, että mä käytän näitä vaatteita säännöllisesti ja sitten mä raportoin teille takaisin, että miltä se tuntui. Mä uskallan kumminkin väittää, että yksi näistä vaatteista luultavasti lentää jo pois, koska nyt jo tuntuu siltä, kun mä kokeilin näitä kaikkia, että tää ei tunnu oikealta, että tää ei oo hyvä, joten mä luulen, että tää lähtee kirpparille. Mulla on kirpparipöytä toukokuussa, joten tää menee varmaan nyt seuraavalle omistajalle. Tämä on myös se syy, miksi se on niin tärkeää oikeasti kokeilla niitä vaatteita ja kokeilla niitä monta kertaa, koska se mieli muuttuu, keho muuttuu, ajatukset muuttuu. Ja vaikka tämä oli tosi kiva esimerkiksi uuden vuoden juhlissa, mulla oli tämä meidän firman uuden vuoden bileissä päällä, niin se ei vaan tunnu multa. Ja samaan aikaan myös tämä matsku ei ole yhtä laadukas ja kiva kuin nämä muut, mitä mä oon tänne valinnut. Ja tästä huomaa myös sen, että tätä on pesty 3 kertaa. Ja sen huomaa nyt jo kankaasta, että se ei ole niinku yhtä priimaa enää, kun verrataan sitten vaikkakin johonkin näihin muihin vaatteisiin, mitä mulla on ollut ihan vuodesta nakki. Ja ne on vieläkin hyviä ja toimii. Eli tää varmaan jää pois, mikä tarkoittaa sitä, että sieltä jäisi yksi paikka vielä vapaana. Mutta pitääpä miettiä, tai ehkä mä jätän sen vielä tyhjäksi niin, että mä huomaan, että mitä sieltä oikeasti puuttuu, että mitä mä oon unohtanut. Mä vähän epäilen sitä, että se voi olla, että jossain kohtaa, jos on kylmempi kesä, niin tarvitsee vielä yhdet pitkät housut lisää. Ja sitten taas, jos on lämmin kesä, niin se voi olla, että jotkut farkkusortsit olisi myös ihan jees. Eli pitääpä jäädä miettimään. Mut kiitos, että tulit katsomaan tätä videoa. Ja jos tykkäät, niin käy ihmeessä tilaamassa mun kanavaa. Ja heitä myös kommenttia. Ootko sä lähtenyt tekemään kapselivaatekaappia tai onko se sulla ajatuksena? Ja tuu myös seuraamaan mua tonne Instagramin puolelle. Moikka!